Nyt on just se, kun lumet sulaa sillä ja ne niinku sataa kattojen päältä. Sillä se posti ripottelee. Tänä on perjantai 3.3. maaliskuu. Katoin ton Ylen Suomi-tube-sarjan. Ja niinku se on saanut pohtia aika paljon, kun pohtimaan tätä, minkälaisia videoita kuvataan ja vähän sellaista kaikkea. Ja mä aloitin sellaisen kurssin kuin viestinnän taituri. Niin en mä niinku tiennyt, että viestintä tarkoittaa tosi tosi paljon sitä niinku someviestintää tai sellaista sisällöntuotantoa. Niin se sattui aika hyvin. Kylmä lasagne. Opin tänään, että on nimeltä mokka. Mä tykkään juoda tällaista kahvi- ja kaakaoyhdistelmä. On mennyt mehu ja kiivi. Ja vähän sodastroi. Maaliskuun eka ja toka aurinkoja tuli taivas näkyy. Sitten tuli eilinen ja eilen alkoi kova lumirankkasade. Niin mä ajattelin lähteä tuonne mökille. Mökille saavuttu tämän päivän menu. Netflix burgers. Ja tuossa on tofu ja seitani burgereet varten. Ne menee kohta uuniin. Vähän marinaadi siihen näistä. Ja sitten burgerin väliin tulee no tällaista kouda. Mikä se on? Oatly good. Mikä se on? Oddly good. Ja sit tää tällainen dippihomma. Ja sit sinne tulee salad, coriander ja tomato. Sit ehkä jotain kastiketta vielä. Joo. Ruokajuomana toimii tämmönen San Miguel Radler. Tällaista. Ja sit on noita tollasia ristikkoperunoita. Mutta halusin vaan ottaa pienelle videolle tässä näin, että minkälaista niinku tavallaan mitkä proteiinihommat on niinku mökillä nyt mulla, mistä mä aion tehdä hyvän aterian. Jos miettii vaikka, että miten vegaani voi syödä nyt mökillä vaikka sillä vähän niinku hyvin ja maukkaasti. Niin esimerkiksi tässä on muutamat niinku täytteet burgereihin, mistä mä oon valmiit. Ne vaan laitetaan tälleen niinku lämmittyy uuniin, sitten vähän grillautuu siinä. Ja sit tää viipaloidaan. Imetetään tämä neste itse asiassa pois talouspaperilla. Vaan niin kuin kieritään talouspaperiin ja sitten se imee sen. Ja sitten sinne viipaloit tuollaisen ehkä purkkiin tai astiaan ja sitten siihen päälle tätä soijakastiketta. Ja sitten mä aion kokeilla tällaista klassikkoa. Mä ajattelin, että mä asetan nää tällä hienosti. Burgereita täyttelemään. Mä oon nyt ollut uunissa paistumassa. Nyt siellä on ne ristikkoperunat. Hetkonen, pitäisikö mun tehdä kaksi burgeria? Tofu burgeri ja seitan burger. No. Ehkä mä teen kaksi. Näytetään yksikön lämpöinen. Tää voi vedä jo. Ooh, this burger is gonna be fire! When I say fire, I mean tasty. Eli mä haaveilin tänään nyt sellaisesta burgerista. Ja sit mulla on jotenkin ollut sellainen burger niinku appreciation kind of feeling tässä nyt jonkun aikaa. Niin sit kun mä oon nyt täällä mökillä, niin mikä sen parempaa kuin oikein niinku go all out. Eli tehdä burgeri hyvällä sämpylällä, sillä kaikilla täytteillä niin sanotusti. Tehdäänkö tää nyt tofu-burgeri? Otetaan tosta tätä tofua, jonka päällä on tätä goudaa. Oddly good gouda. Se laitetaan sinne sekaan, että se sit sulailee vaikka siellä vähän vielä. Joo, hyvä burgeri. Ja mä laitoin sen tuohon kannen päälle. No, eli mitäs nyt sitten tehtäis? No, siirretään ne vaan tuohon. Ihan tälleen yksinkertaisesti. Voi mun rakas ruokani. Noin, hyvää. Ollaan koettu jo aika paljon tässä nyt pienen ajan sisällä, niin on kyllä ylpeä tästä ruoasta, kuinka hyvin se on jaksanut tsemppaa. Eli nyt olisi tää pohjakerros sit tossa. Ja kansi on sitä. Niin tähän vaan nyt laittaa sit tätä. Mitenköhän siellä huippuravintoloissa on nyt sit muistaakseni opetettu. Että sit kun tulee tämmönen niinku vaikka pihvityyppinen juttu. Tai mikä siihen sit tuleekaan. Niin sen päälle niinku vaikka tämmönen coleslaw tai kimchi juttu. Tai joku semmoinen härpäke. Ja sitten olisiko sit sen päälle salaatti. Mut salaatti olisi voinut olla jopa tuolla pohjalla. Mut nyt mä unohin sen asian. Tai ei se oo itse asiassa pohjalla. Yleensä se tulee tässä vaiheessa. Jos on salaatti. Siinä saattaa olla vaikka joku pikkelikurkku
Katoppa mua, kun mä kerron tämmösiä oikein niinku ammattisalaisuuksia. Mitä tällä tomaatilla on käynyt? Miksi tää on niinku, no nyt hyppinen? Se on niinku tolla jotenkin, no, mitä ihmettä? No kai se on ihan hyvä. Vai onko? Veikkasiks mä sen sit vaan jotenkin päin perin? No eiköhän nää tällä. No tehäs näin, tomaatti tähän. Niin. Ja sitten, miksi tää tomaatti jotenkin vähän niinku mössöä? Voi paska. Tomaatin päälle tota, laitetaan sitten korianteri. Näin. Tuli aika reilusti, mikä on ihan ok. Koska mä tykkään siitä. Ja nyt kvartanon kastiketta tänne tänne kanteen. Noin. Sitten tää salaatti laitetaan tohon tähän näin. Mikä tää on? Tämmönen burgerin hattu. Din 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 din. Katsotaas, miten me saadaan tyylikäs burger. Näin. Ja sitten ollaanko me valmiita? Tää on nyt tofu-burgeri. Ja näin. There we have it. Ruoka on valmista. Ruoka on valmista. Taas. Tofu-burgeri. Ja seitan-burgeri. Jop. Ja juuri kun ruoka on valmista, niin huomaan, minulla on kivessäitä. Ja koska olemme mökillä, joudun juoksemaan noin 100 metriä, ei 100 metriä, 10 metriä, en mä tiedä. Niin nähdään kohta ruokaa. Mä oon tässä syönyt pikkuhiljaa jo ruoan, vaikka sitä on vielä aika paljon jäljellä. Mä halusin kuitenkin nyt tulla sanomaan, että mä katsoin semmoisen ranskalaisen elokuvan kuin Pilalle lellityt, niin mulla tuli jotenkin mieleen, kun mä oon joskus ajatellut, että on niinku tärkeää, että on kaikki, tai tykkäsin niinku ostaa vaikka jotain niinku merkkipaitoja tai jotain tollaa. Niin se oli niinku joskus semmoinen tärkeä, että se on, niinku nyt mä ymmärrän, että ei se oikeastaan ollut edes sitä, niinku just se juttu, että mä haluan just sen paidan, vaan se oli niinku tavallaan se koko kokemus silleen. Ja sitten kun mä oon elänyt eri tavoilla, että on ollut vähemmän rahaa ja enemmän rahaa ja tälleen, niin on ymmärtänyt sen, niin, että se, jos on vaan se kokemus oikeastaan ja siellä on joku syvempi juttu, minkä mä oikeasti haluan siitä asiasta, niin mä voin antaa sen itselleni muulla tavalla myös. Että mun ei tarvitse pelätä, jos ei olekaan varaa vaikka just johonkin tiettyä asiaa. Niin tavallaan se juttu, se tarve voi kuitenkin tulla niin kuin täysin tyydytetyksi ja huomatuksi. No. Sitten minä aloin cottagecore-elämään ja luonto on suurin lahjoittajani. Kiitollisuus on käyntikorttini. Kuulostaa ehkä, että mä en ole tosissaan, mutta mä oon tosissaan. Niin. Ja sitten kun ei niinku sillä liikaa ole miettinyt sitä, onks niinku varaa johonkin tiettyihin juttuihin, kun tietää aina, että kuitenkin saa sen, mitä tarvitsee. Ja menee niitä asioita kohti, mitä rakastaa. Niin sitten on sillä hyvä olo elämässä. Niin. Niinku esimerkkinä se, että, tai siis no mitä esimerkiksi, siis mun katoaa tää niinku vähän niinku tää punainen lanka tässä. Ja mä yritän sanoa. Mut ehkä voi sitä, että ehkä niin. Kun tuntuu, että ihmiset varmaan voi ajatella, että mitä järkeä niin kuin mun on puhuu rahasta. Että kyllähän, että mulla on niin kuin aina tukiverkostot ja niin kuin rahaa riittämiin. Mut ei se ole ihan niin kuin niin mustavalkoista. Että kuitenkin mä oon opetellut sen oman rahan käyttöni. Opetellut itteni, miten mä toimin. Ja sitä kautta hallinnut sen asian. Oon mä joskus stressannut tosi paljonkin. Mutta aina mä oon mennyt sitten niin kuin luottanut silleen. En mä oon välttämättä sitä stressiä silleen niin kuin puhunut kellekään, koska en mä oon ollut keskittyä siihen. Mut joo. Kun on vähemmän tarpeita rahanmenoa tai sellaisia rahallisia tarpeita, niin on ehkä helpompikin luopua vähän niin kuin siitä kontrollista sen suhteen. Ja sitten kun elää jonkun aikaa silleen, että oikeasti antaa vaan niin kuin päästää irti ja katsoa, että miten maailma tarjoaa. No, ei tästä nyt pitänyt tulla mikään rahakeskustelu, mutta toi leffa toi mulle tämän aiheen. Kun mä halusin sitten vähän niin kuin jotenkin miettiä tätä, niin se on oikeasti totta, että semmoiset pienet luksusasiat, että antaa itselle sen pienen hetken vaikka katsoa auringonlaskua, juoda hyvä lasillinen vaikka vettä viinilasista ja kurkkuviipalle sinne. Sehän on ihan totaalinen luksus. Tai sitten mikä ikinä se on, antaa sen auringon niin kuin paistaa kasvoille. Jos ei aurinko paista, niin menee sateeseen tanssimaan. Niin semmoisista kokemuksista tulee semmoinen luksustunne. Ja sit sitä voi niin kuin jatkaa siitä. Niin kuin mä olin silleen kiitollinen. Jes, mä jotenkin tuli tämmöinen fiilis, että ostanpa tämmöisiä perunoita nyt. Niin tässä on ihan siis ihanat perunat ja ketsuppi.
Mut sitten mä heitin, mä ajattelin, että vitsi, tarvii salaattia tän kaiken keskelle. Sitten mä hain näitä, mitä mä olin jo pilkkonut. Niin mä otin vahingossa korianteria myös. Niin kattokaapa. Okei, no tajutte pointin varmaan, että kuinka pienellä erolla saa niin ison vaikutuksen. Ja sitten se asia tästä pienestä pikku luksuksen ripaus, niin mä voin kokemusasiantuntijana sanoa, että tämän ripauksen, jos on vaan se pieni niin kuin, aika laittaa siihen, tai se voi ihan, siis pienen ripauksen voi saada ihan vaan ilmaiseksi luonnosta. Tämä voisi olla oikeasti ketunleipää. Se voisi olla kuivattua ketunleipää tai sitten tuoretta silloin, kun on sen aika. Niin kuin, ja tavallaan mä veikkaisin, että ton asian saa vaihdettua, tai siis tätä konseptia saa niin kuin, käytettyä muihinkin juttuihin. Tavallaan siinä näkee ehkä pienen vaivan, mutta toisaalta mä oon kokenut, että se on ollut ihan niin kuin, osa luontevaa olemassaoloa. Että löytää semmosia pikku luksuksen ripauksia ja sit uskaltaa niin kuin, kultivoida niitä. Joka ilta ruoan jälkeen mä tykkään ihan vähän juoda teetä tai jotain ja sitten jotain jälkiruokaa, niin tänään tämä näyttää tältä. Kofeiinit on kahvikauramaidolla. Ja tällainen eloveena kinuski vanukas. En ole ennen maistanut. Lähti mukaan. Jos toi laittaisi sille vahterasirppiä, tämähän olisi melkein kuin se pannakotta. Tulee mieleen siis koostumuksesta ja sellainen. Hyvä yötä. Maaliskuun 4. ja kevät juoksi karkuun. Eka kertaa kuulen jonkun eläimen ääntä täältä. Lumisade alkaa itse asiassa laantumaan. Loppumaan jopa melkein. Linnut alkaa laulaa. Luontodokumentti tiivistää tunnelmaansa. Nyt mennään katsoa sauna. En tiedä mitä siellä pitäisi katsoa, mutta ehkä mä laitan sen päälle nyt.